Oikein hyvää päivää just sulle. Tänään meillä on testivideossa tämmönen Red Bulli Purple Edition Metsämarja. En tiedä onko tää joku uutuus vai mikä, en oo itse ainakaan aikaisemmin nähnyt, niin otetaan testiin. No tässäkin on tämmönen aika raikas tuoksu. Tulee kyllä tuo metsämarja hyvin tosta. No jaa. Mielenkiintoinen. Ja muistakaa muuten tykkää videosta, kommentoida ja ehdottaa jotain uusia tuotteita, mitä voitaisiin testaa. Ja laittakaa seurantaan kanavat. Mut joo, on aika erikoinen. Mä en oikein tiedä, että tää ei niinku herätä mun hirveästi mitään tunteita tai mielipiteitä, että aika tämmönen väliinputoaja. En lähtis ostaa itse, mutta jos mulle annettais tää, niin joisin. Että 3/5. Ihan semmonen ok, mutta niin kuin sanoin, ei herätä oikein mitään fiiliksiä. Sitten löytyy kaupasta vielä tämmösiä, jotain uutuus, jotain Filippiinosta, tämmönen Crispy Bites. Niin otetaan tällainen testiin kans tähän. Aika kivan näköisiä tämmösiä pikkusia. Jos tykkää filippiinoksista, niin taas sairas. 4,5/5. On kova. Joo, ensi kertaa. Katsotaan mitä silloin testaa. Kiitos kun katsoit ja moro!